Hankkeen aluksi, hyvissä ajoin ennen varsinaisten sukitustöiden aloittamista, asiantuntijamme ja taloyhtiön edustaja käyvät jokaisen asunnon läpi ja dokumentoivat viemäreihin liittyvät yksityiskohdat. Näin varmistamme, että työ sujuu ilman yllätyksiä. Asukkaille järjestetään yhteinen infotilaisuus, jossa kerrotaan selkeästi työn kulku ja aikataulu. Samalla on mahdollisuus kysyä kaikki mieltä askarruttavat kysymykset. Taloyhtiön pihaan tuodaan sukituskontti, joka toimii työmaan tukikohtana. Sen avulla työ voidaan toteuttaa hallitusti ja siististi. Rappukäytävät, kellarit ja muut yhteiset tilat suojataan huolellisesti. Myös työssä tarvittavat paineilmalinjat ja sähköt rakennetaan valmiiksi. Asuntojen kulkureitit ja työtilat suojataan, jotta pinnat pysyvät vahingoittumattomina. Vesikalusteet irrotetaan työn ajaksi. Viemärit puhdistetaan ja kuvataan, jotta varmistutaan niiden kunnosta. Sen jälkeen putkien sisään asennetaan paineilman avulla epoksilla kyllästetty sukka, joka kovettuessaan muodostaa uuden itseään kantavan sisäputken vanhan viemärin sisällä. Kun sukitus on valmis, vesikalusteet asennetaan takaisin ja toimivuus tarkistetaan. Suojaukset poistetaan ja koti palautuu alkuperäiseen kuntoonsa paremmilla viemäreillä. Lopuksi työ käydään läpi taloyhtiön kanssa ja kaikki dokumentit luovutetaan teille. Asukkaat voivat olla varmoja siitä, että viemärit toimivat turvallisesti pitkälle tulevaisuuteen.